jatkuva esitys. Ja seuraavaksi siirrytään sitten Noviisi-sarjaan Dream Steps ja sama seura Etelä-Vantaan taitoluistelijat. Tässä luistelijat ovat iältään 12-15-vuotiaita. Kohta nähtävässä kilpailussa ollaan kilpailtu jo lyhytohjelmassa. Ja tänään tulemme näkemään joukkueelta vapaa-ohjelmat. Uudessa ISU-arviointijärjestelmässä jokaisessa kilpailussa on kaksi erillistä tuomarikokoonpanoa. Tekniset henkilöt ja kilpailun tuomarit. Kunkin kilpailusuorituksen aikana teknisten henkilöiden tehtävänä on päättää, minkä liikkeen luistelija esittää, ja tässä tapauksessa joukkue esittää, ja kuinka vaikea se on. Tuomarit arvioivat kunkin esitetyn liikkeen laadun. Suorituksen jälkeen tuomarit antavat vielä viisi erillistä ohjelman osa-aluepistettä, jotka ovat luistelutaito, liikkeiden väliset siirtymiset, esitys ja suorittaminen, koreografia sekä musiikin tulkinta. Nämä osa-aluepisteet arvioidaan asteikolla 0-10. Kaikkien annettujen pisteiden summa muodostaa luistelijan saaman ohjelman pistemäärän. Ja kun lasketaan yhteen lyhytohjelmasta saadut pisteet vapaa-ohjelman pisteiden kanssa, saadaan lopulta absoluuttinen pistetulos ja sillä muodostetaan paremmuusjärjestys lopputuloksiin. Tästä kilpailusta pääsevät 6 juniorijoukkuetta ja kaikki 4 seniorijoukkuetta SM-kilpailuihin. Seuraava valintakilpailu järjestetään Joensuussa joulukuussa. Dream Steps hallitsee hyvin piirin liikuttamisen ja piirin muotokin pysyy vaaditusti muodossa. Muodostava luistelussa musiikilla on olennainen tehtävä, sillä se on ainut yhteinen elementti luistelijoille, joita he kuulevat suoritusta tehdessään. Muodostavan luistelusta sanoitettu musiikki on myös sallittua, mutta luistelun pitää mennä musiikin tahtiin. Tässä nähdään joukkueen soololiikkeet, jossa luistelijat tekevät erilaisia liukuja, piruetteja koko kentän laajuisesti. Dream Steps. Hieno Dream Steps esitti tässä Noviisi vapaa-ohjelmansa.